Siinä vaiheessa, kun me oltiin rupeamassa Severin kanssa tekemään Severin taikatemppuja, niin yhdeltä nuorelta tippui taskusta jotain. No mutta oikein hyvää päivää just sulle ja tervetuloa uuden videon pari. Tänään sitten on sen aika, vai minkä aika? No totta kai. Poliisit kotihälytyksessä aika tänään vuorossa on story, missä poliisit menee koululle, tutkii pikkusen paikkoja sekä oppilaita. Ja sitten on tää yksi oppilas, sillä on jotain taskuissaan, mikä ei vaan kuulu kouluun missään nimessä. Mitä veikkaat, mikä tää voisi olla? No, nähdään kohta. Sitä nyt kuitenkin vielä. Sulla on tasan 5 sekkaa aikaa tykätä tästä videosta. Onnistuitko? Jos vastaus on kyllä, niin jatkossa poliisikoira on sun liittolainen. Miettikääpä sitä ja tilaa ihmeessä kanava taustalta, jos oot vielä uusi täällä. Plus, jos pelivideot kiinnostaa, tsekkaa mun pelikanava Snipux Plays. Liikkeet totta kai videon kuvauksessa. Mut nyt kuitenkin poliisit, ottakaa estraadi itsellenne. Tsekataan päivän show tästä näin. Pitäisikö mennä nyt ottaa se koulukeikka tähän väliin? Kyllähän se on kello, tulee. 3. Joo. No mä syötän tähän mennä tehtävän. No niin, nyt lähdetään kohti koulua. Ja muistakaa se tähän väliin, jos joku ei tiedä vieläkään, niin on näytetty nämä jaksot. Perustuu kyllä oikeasti juttu, että nämä on niin aitoja caseja, ei siinä mitään, mutta siitä huolimatta nämä on näytetty uudestaan sarjaa varten, totta kai, että muistakaa se vaan, kun näitä tsiikaatte tässä näin. Ja niin nykyään koulussakin, niin iPadille ja tuommoisilla opiskellaan jo. Kerkisitte tehdä ilmoituksia Remingtonilla ikinä? En mä niin ihan ilmoituksia, että mulla oli jo sähkökone, mutta se, että putkalle esimerkiksi oli se semmonen tän. Tutkinnassa aikoinaan kun oli, niin mulla oli siinä huoneessa semmonen vanhan liiton poliisi. Vaikka nykyään on niin aika herkät nämä näppäimet tässä tietokoneessa. Se on oppinut Remingtonin tyyli. Se oli aina painava asia, kun se naput. Niin... Mut se on ikään pakko okay. Vetää, niin se on... Alkaa tääkin jakso kevyellä pikku poliisien läpällä. Mut nyt sit vissiin pikkuhiljaa saavutaan koulun pihaan ja sit on ehkä vitsit kaukana. Hommat on ihan mukavia, että saan semmosen mukavan kosketuksen vantaalaiseen nuorisoon ja ne on yleensä kuitenkin aika kiinnostuneita, varsinkin kun meillä on koira mukana. Jaha, poliisilla on ollut nälkä selkeästikin, en toki syytä. Työpäivä on raskas ja nälkä tulee, mutta siellä on tosissaankin pizzaboksi. Kysymys kuuluu, mitä täytteitä ne otti? Olkaan sitä me ei tiedetä. Tervetuloa, kiitos. Joo, tässä joo. On 8A. 8-luokkalaista porukkaa. Joo. Joo, mun nimi on Pete. Tuossa on Jakke. Ja sit tässä on Severi. Me ollaan tossa Vantaan poliisista. Mä tultu ihan lyhkäisesti kertoa teille vähän poliisin työstä. Ja ehkä enempi poliisikoirasta. Elikkä me partioidaan ihan samalla tavalla kuin me normaali poliisitkin. Mut sit meillä on lisämausteena tää koira. Okei, mun on pakko myöntää. Jos tämmönen poliisikoira tulisi mulle lähelle nuuskimaan, vaikka mulla olisikaan mitään taskuista tai missään muualla, niin siltikin, kyllä mä ehkä pikkusen kuumottaisin. Toki te niinku koulutettu hyviä tälleen, mutta siitä huolimattakin, kun noi voi tehdä vaikka mitä vaan, niin kun, siis, tai ne on kykeneväisiä niin kun kaikenlaisiin juttuihin. Ne toki tottelee poliisia ja tälleen, mä tiedän sen, mutta siitä huolimattakin, kyllä se vähän kuumottaisi, ainakin meikään. Mites sun kohdalla? Pelottaisiko koira? Se etsii sitten karkuun meneet rikolliset. Eksyneet ihmiset. Sen lisäksi sitä nenää käytetään kaikkien esineiden etsimiseen, mikä tarkoittaa, jos joltain rikoksen tekijältä jää vaikka hanska tai puukko tai mikä ikinä jonnekin, niin sitten koiran pitäisi se löytää meille. Sitten koiran pitäisi vielä suojella meitä. Eli sitten jos joku hyökkää meidän päälle, koiran pitäisi pystyä sitten torjuu se hyökkäys, eli silloin se puree käskystä. Mun on pakko sanoa, ne on kyllä aika kykeneväisiä. Ne tekee käytännössä mitä vaan. Taitavimpia kuin ihminen. No, tietysti tuossa joo. Parempi hajuaisti muun muassa. Ylipäätänsä poliisikoirat. Ne on kyllä aika vekkuleita kavereita. Tosi rikollisten kannalta ne on kaikkea muuta kuin vekkuleita kavereita. Ne on jotain paljon pahempaa. Koirahan, se on 10-vuotiaaksi saakka suurin piirtein. Tai se on sen eläkeikä. Mut sitten jos koira on hyvässä kunnossa, niin kuin Severi on, se on nyt 10,5-vuotias, niin... Sitten se koira voi jatkaa pidempäänkin työssä. Severi onko se koira painaa vaan. Ulkokaan sulla? Joo, Severi oli 1,5-vuotias, kun mä sain sen. Sehän niin, että se on töissä, kun mä oon töissä. Se on kotona, kun mä oon kotona. Se on kipeä, kun mä oon kipeä. Ja se on lomalla, kun mä oon lomalla. Eli nämä on aina semmoisia yhden ihmisen koiria. Sitten olisi kyllä aika siistiä, jos olisi niin kuin poliisi. Jos oma poliisikoira, miettikää Severikin. Varmasti uskollinen kaveri. Miten Severi istuu ja menee maahan, jos se malttaa? Jos te sen verran vähän siirrytte sinne taaksepäin, niin... Severi. Istu. Tämähän on
kaikista rakkain kapistus, mikä tällä koiralla on. Eikä oikeassa elämässä mä opetan koiraa etsimään huumeita. Just tällainen, eikä tämmöisen kapulan sisään laitetaan aineet ja sit siitä tehdään rakkain kapistus koiralla. Jakke. Onks toi sun? Joo. Siinä vaiheessa, kun me oltiin rupeamassa Severin kanssa tekemään Severin taikatemppuja, niin yhdeltä nuorelta tippu taskusta jotain. Mun on... En mä tiedä, miten tätä kuvailisi oikein. Tätä voi sanoa melkein niin kuin kunnon feiliksi. Siis, jos et jotain polttelet, mikä ei totta kai tietenkään hyvä juttu, varsinkin jossain 8-luokalla, niin siltikin. Ehkä se on tietyllä tavalla niin kuin feilaamista tiputtaa se piippu just silloin, kun poliisit on paikalla. Joo, mä tiedän, että on näyteltyä tälleen, mutta siis niin kuin, tämä on kuitenkin tosi tapahtumaan perustuva. Jos ne on oikeasti käynyt, niin miettikää mikä sattuma. Ehkä tota pelottaa liikaa, se tärisee, kun poliisit on lähellä ymmärrettävä. Kyllä muakin vähän pelottaa, jos mä niin käyttäisin tai niin poliisit tulisi niin käymään kouluun silleen yhtäkkiä, mutta siltikin oikeasti. Miten sä pystyt tiputtaan ton just silloin, kun poliisikoira ja poliisit on mestoilla? Mä en edes tiedä. Miksi sulla tollanen on mukana? No kun mä mun isoveljen kaverin kanssa polttelin pilveä. Oot sä nyt tosissas, että tää on sun? Joo. Ei jumankautta. Tota... Ei jumankautta. Odottakaas pikku hetki tässä. Joo. Mun on käytävä tuolla kansliassa. No Poitsusta pystyy heti sanomaan äkkisiltä, että tää on kyllä aika aloitteleva tässä saralla, että itku kurkussa tyyliin kertoi heti välittömästi totuuden asiasta ja otettiin siitä poika sivuun ja aloitettiin puhuttamaan sitä ja pyydettiin myös rehtori paikalle. Ja... Mikäs täällä on tilanne? Joo. Kerro sä vaikka. No mä voin tulla tänne kertoa. Elikkä... Tiedättekö, mitä mä kuitenkin arvostan tuossa jakessa? Rehellisyyttä. Hän kertoi salamana, mistä oli kyse. Ihan suoraan. Poliisit ei kuulostu, kun he niin kuin yhtään käytännössä. Toinen vaan kysyy nopeita, että hei Jakke, mistä on oikein kysymys? Ja Jakke laulaa kaiken suoraan, mikä on totta kai hyvä juttu, että niin kuin säästää poliisien aikaa, eikä lässytä, ei mitään tekosyitä. Jakke on rehti kaveri. Tämä nuori Poitsu sitten kertoi, että kuukausi pari aiemmin kaveri isoveljeltä ostanut pilveä ja sitä testailu nyt poltellut siinä piipussa muutaman kerran. No onko se nyt mitään päällä? No sieltähän tuli, sieltä tuli Jaken saalis sitten, mutta taas kerran. Ei tämä hyvästä tai Jaken toiminta tietenkään, mutta ainakin hän on rehellinen kansalainen monella tapaa. Ei tarvinnut poliisi edes tutkia, okei, se edes kyllä kiinni muutenkin tämä Jakke tästä, okei, tuossa nyt ymmärretään, niin kuin antaa heti sen pussin enemmän kuin antaa koira haistella, mutta siitä huolimattakin, tämä ei niin kuin pyristele millään tavalla vastaan, itse asiassa hän tavallaan niin kuin itse expossa sittensä, koska hän tiputti sen piipun. Eihän olisi muuten edes tiennyt tästä koko tapauksesta, mutta Jakke vähän feilasi tässä näin. Tämän verran mukaan. Voi voi. Mitäs tätä teidän kannalta tilanne? No meidän kannalta varmaan niin, että no tietysti rikosilmoitushan meidän on pakko tehdä, vaikka hän on alle 15-vuotias. Ja sitten me ilmoitetaan sosiaalitoimeen. Sitten, ja meiltä menee myös vanhemmille ilmoitus. Ja varmaan olette sitten vanhempien kanssa niin kuin yhteistyössä sitten. Voi Jakke. Se päättyi vähän ikävästi. Tuli vaan poliisit käymään koululla kertomaan storiassa, että hei, meillä on poliisikoira tässä, ne näytteli sitä viljänsä ylpeänä, ja se näytti oikein söpöltä koirata ja tälleen, mutta sitten Jaken päivässä tulikin pikkusen huonompi. Rehtori rupesi sitten hoitaa asiaa siellä, ja me sitten lähdettiin sieltä jatkaa ihan arkirutiineja. Eihän teistä kukaan muu hölmöinen. Ei, pitäkää huoli. Pitäisikö noikin tutkia nyt sit samalla? Ihan vaan silleen pro tip, jos Jakke jäi jo kiinni, niin chanssi on, että joku muukin jäisi kiinni. Toki en tiedä, onko se poliisien tehtävä tässä vaiheessa, ei välttämättä, mutta siis sille voisi ehkä harkita kuitenkin. Niin kuitenkin on koira mukana jo, niin eikö se ole samalla tutkia noin muutkin, mutta... Jos tiedätte, että joku teidän sitten kaveri täällä käyttelee, niin ilmoittakaa opettajalle tai rehtorille. Ja... Niin siitä ei tulisi sitten semmoista isompaa ongelmaa. Tämmöinen keikka herättää vähän semmoisia surullisia tuntemuksia, että näin nuoret ihmiset, lapset, niin ottaa jo ensimmäisiä kosketuksia huumausaineiden käyttöön.
Mäkin on surullinen, mutta vaan yhden jutun takia. Tää musiikki, tää on jotenkin tosi diippi. Että kun kuulet on pianon, tässä on käytännössä pakko itkeä, nimittäin se on niin surullista, että pikkus tekokynleet voi pistää taas otsikkoon itkin vidillä, ja sehän tuo niitä klikkejä ihan jäätävästi. Mulla jäi kyllä heti semmonen kuva, se että tuo poitsu oli vähän niinku ihan ensimmäisiä kertoja, että koska se oli ihan paniikissa, ja se sanoi, että onks minun 2 kuukautta sitten, ja alkanut tää leikki, ja muutaman kerran kokeillut. Toivottavasti viinistä. Näin. Voi jakke. Mitä sä sanoisin oikeestaan? No hei, sä oot nuori tyyppi vastaaja, niinku... Kaikki tekee virheitä nuorena sekä myöskin vanhemmat. Ei tää nyt niin vakavammasta kuitenkaan loppujen lopuksi. Hän oli vasta niinku vähän kokeillut 1-2 kuukautta yhteensä ja myösi kuitenkin virheensä ja selkeästi oli peloissa. Et ehkä tämä kokemus kuitenkin niinku auttaa häntä myöhemmin ja saa elämänsä takaisin tavallaan oikealle raiteelle. Nimittäin yläaste ja huumeet, tuskin kovinkaan hyvä kombo. En ainakaan jaksa uskoa itse tohon yhtälön kovinkaan vahvasti. Mutta jakelle tsemppiä. Vaikutit hyvältä tyypiltä, tai no silleen, en mä häntä tunne ja tuo näyttelijä, mutta siis niinku tässä videossa ainakin oli rehti kaveri. Siitä mä oon aina plussa, niin kun rehellisyys on oikeesti tärkeetä, rehellisyys maan perii. No mutta tältä tässä tällä kertaa kuitenkin, poliisi tuli ja hoiti päivän vilikoiran mukana. Vili oli kyllä mukava, että pitää vähän sitä näkemään, niin taitava heppo ja osa vaikka mitä. Konkari tossa työssä myöskin, yli 10 vuotta hänelläkin ikää ja edelleen jaksaa vaan painaa. Vilille myöskin isot uploadit vie tähän loppuun. Jos sä pidit tästä videosta, droppaa se tykkäys. Tilaa ihmeessä kanava tostaalta, jos oot vielä uusi täällä. Kuuloke pois päästä, lasit pois päästä. Tos ensi video siihen asti, se ois moro!